Radio varrella. Olemme täällä ohjelmassa. tällä näyttää aika valoisalta. Ihmiset on sellaisia valoisia tai valoisia ja tosi iloisia ja mukavia. Ja. Päivää. Tämä on Kuuta Radio. Minä olen Matti Patma ja olemme kauppakekkut Valtaritta ohjaamot nimitettä paikatta. Ohjaamon palvelut on tuunattu 5-29-vuotiaille nuorille Kouvolatta. Ohjaamossa saa esimerkiksi tietoja ohjautta apua koulutupaikan ja työpaikan haku ja apua arjen atioiden pohdikkeu ohjaamo sijaitsee kauppakeskut valtarissa kouvolatta. kuusaa Ladio vallella. No niin kysymyksiä ohjaamon työntekijöille. Kuka olet? Joo, tervehdys. Eli olen Sanna Heimonen ja toimin hanke vastaavana tässä Kouvolan ohjaamossa nuorisopalveluilla Kouvolan kaupungilla. Miltä tuntuu olla ohjaamatta töitä? No tykkään kyllä kovasti, että työ on erittäin monipuolista, vaihtelevaa. Täällä pääsee työskentelemään monien eri alueen ihmisten kanssa ja kohtaamaan nuoria. Kuusa Radio Kymijöön varrella. Mitä työtee merkittee? No sehän on, sehän on hyvin tärkeä homma, kun mä oon nyt jo eläkkeellä mm. Mulla ei ole enää niin kiirettä mihinkään. Mm. <laughs> Minkälaista tukea toiset saavat ohjaamossa? No, ohjaamon palvelut on tarkoitettu kaikille mitenkään erityisesti erittelemättä, onko vajaa kuntoinen vai, vai ei, mutta että esimerkiksi täältä saa ammattivalinnan psykologin palveluja, terveydenhoitajan palveluja, sitten on TE-palvelujen nuorten asiantuntijan palveluja ja sitten esimerkiksi keskiviikkoilta on täysikäisille niin tällaista vapaata hengailu- ja ajanvietto-ohjelmaa, mihin myöskin voi osallistua. Mutta lisäksi autetaan sitten oikean palvelun löytämisessä. Haluatko kertoa ohjelma, ohjaamon toiminnasta lisää. Joo, eli ohjaamossa saa tosiaan ihan henkilökohtaista palvelua, ohjausta, neuvon tai juuri se työnhaku, opiskelupaikan löytämiseen tai sitten vaikka siihen vapaa-ajan tekemiseen. Mutta sitten sen lisäksi meillä on erilaisia infoja ja tapahtumia, esimerkiksi rekrytointitapahtumia kerran kuukaudessa. Sitten voi olla esimerkiksi tämän viikon keskiviikkona meillä on tällainen hemmotteluilta, että hyvin, hyvin erityyppisiä infoja ja tapahtumia, mitkä on kaikki avoimia ja maksuttomia ja myöskin ihan luottamuksellisia. Eli kaikki, kaikki toiminnat on myös luottamuksellisia. Kuutaan Radio Kymijoen varrella. Mitä työ tarkoittaa sinulle, Elämän Elämäntapaa. Kiitoksia. Mitä työ merkitsee sinulle? Kaikki kaikessa. Kuutaan Radio Kymijoen varrella. Paiko on, mitä työt merkitteet sinua ja paiko on henkökuntaa tai ohjaamossa? No työ on erittäin tärkeä osa hyvinvointia ja sitä omaa arkea. Eli, eli tota, koen, että työn, työn, tekeminen antaa paljon, joskin myös ottaa, ottaa niin työstä saa paljon. Ja, ja tota, työn kautta kohtaan uusia ihmisiä ja pääsen, pääsen tutustumaan erilaisiin ihmisiin ja oppimaan paljon uutta. Ja ohjaamossa se erityisesti toteutuu, jos kysyitkin tätä, että minkälaisia ja kuinka paljon, niin meillä on reilu parikymmentä henkilöä, jotka vaihtelee ja vuorottelee täällä ohjaamossa. Eli just terveydenhoitajaa, nuoriso-ohjaajaa, psykologiaa ja niin edespäin. Niin, niin reilu parikymmentä henkilöä pyörii ohjaamossa. Rosan Radio 10 parella. Mitä työ tarkoittaa sinulle Kalle? se tar <coughs> että tehdään töitä. Niin. Että tehdään töitä. Niin. Mitä työ merkitsee sinulle? Se merkitsee hyvää. Uusa radio Ymioen varrella. Onko ilta toimintaa joka, joka päivä? Ilta toimintaa on kerran viikossa, eli keskiviikkosin viidestä yhdeksää täällä ohjaamassa. Kuinka paljon tämä käy asiakkaita? No asiakasmäärät vaihtelee hy hyvinkin paljon, mutta myös viime vuonna niin 908 nuorta kävi täällä niin sanotusti yksilö- ja sitten useampi tuhat nuorta kävi ryhminä tutustumassa tai osallistumassa erilaisiin tilaisuuksiin. Tämä oli kuuta radio- ohjaamon henkilökunta eikä Sanna Heimotta aattateona oli Matti Pakman ja Juha-Pekka Taalatti. Tämä on Kuutaa Radio. Kuussa on ja Kuulla on pikkusen palautetta siitä, kun ei ole ihan esteettömyys otettu huomioon. Täällä myöskin on aika, aika korkeita noita katu, katukivetyksiä on ulkona ja en mennyt mennä pääse ylös oikein kunnolla eikä myöskin tällä sisällä on aika, tuosta kun tultiin, niin on, oli aika korkea kynnys. Kuulee pikkusen kritiik, kritiikkiä siitä, että niin pitäisi vain katsoa mihinkä niitä luiskia myöskin pistää. Kuusia radioa kymmen varrella.